Tässä näet kartan, joka on piirretty nykyisten valtionrajojen päälle tilanteen hiukan tarkemmaksi hahmottamiseksi. Värjätty alue on islamilaisen kalifaatin hallussa ollut alue vuonna 750. Valtava valtakunta ulottuu Etelä-Ranskasta Iberian niemimaan kautta Pohjois-Afrikkaan ja sieltä kauaksi itään syvälle Keski-Aasian ja Intian niemimaan alueelle. Tämä valtava valtakunta rakennettiin kaiken lisäksi verrattain lyhyessä ajassa, nimittäin tuossa tummimmalla näkyy nämä Arabian niemimaan alueet, jotka olivat muslimi-arabien hallussa profeetta Muhammedin kuollessa, niin tämän jälkeen hiukan yli 100 vuodessa tapahtuvat nämä valtavat valloitukset. Erityisen merkittäväksi tilanteen tekee se, että nämä arabimuslimit eivät levittäytyneet mihinkään tyhjiöön tai kuten lännen tapauksessa romahtaneen valtakunnan pirstaleisille alueille, vaan valloitusten edetessä nämä löivät myöhäisantiikin kautta varhaiskeskiajan kaksi mahtavinta valtakuntaa lännessä, Itä-Rooman eli Bysantin ja Persian valtakunnan. Käytännössä Persia valloitetaan ja se jää islamilaiseen valtaan, Bysantti lyödään kanveesiin, Itä-Rooma tästä vielä jollakin tavalla selviää ja loppujen lopuksi kampeaa itsensä vielä uudelleen suurvalta-asemaan. Tässä esityksessä käy läpi sitä, että miten oli oikein mahdollista, että tällä tavalla pääsi oikein tapahtumaan. Ja mitä aikakausiin kuluu, niin ainahan nämä siirtymät vaikkapa antiikista keskiaikaan, keskiajasta uudelle ajalle ovat enemmän tai vähemmän sopimuksenvaraisia ja riippuvat siitä, millaisia ajatuksia ja asioita halutaan painottaa, mutta Lähi-idän kontekstia kun katsotaan, niin sellainen ehdoton rajapyykki on tämä islamilaisen suurvallan nousu, viimeistään sen myötä siirrytään keskiajalle. Vilkaistaan tilanteen kontekstoimiseksi pikaisesti tällainen aikajana merkittävimmistä kehityskuluista. Profeetta Muhammed syntyi noin vuonna 570, hän kuolee vuonna 632. Profeettana hän alkaa toimimaan vuonna 610, eli on tällä saralla aktiivinen noin 22 vuotta. Islamilaisen perimätiedon näkökulmasta hän tosiaan alkaa saamaan näitä näkyjään, jotka ovat jumalallista ilmoitusta, josta sitten myöhemmässä vaiheessa sitten kirjoitetaan Korani. Tänä aikana siis toimiessaan profeettana 610-632 Muhammedin johdolla Arabian niemimaan alueet saadaan yhdistettyä tämän uuden uskonnon voimalla. Mutta pitää muistaa, että vuonna 632, kun Muhammed kuoli, niin islamin ote Arabian niemimaasta on kaikkea muuta kuin täydellinen. Kaikki heimot eivät ole vielä kääntyneet islamin uskoon. Pitää muistaa se, että esimerkiksi Arabian niemimaalla perinteisen arabialaisen polyteismin ohella siellä oli juutalaisia heimoja, kristinuskolla oli verrattain vahva jalansija ja niin edelleen. Mutta Muhammed tosiaan kuolee vuonna 632 ja tähän mennessä aika lailla koko Arabian niemimaa on muslimien hallussa, vaikkakaan ei vielä sitten islamisoitunut. Tästä alkaa sitten tämä islamilainen ekspansio muille alueille ja nämä profeetta Muhammedia seuraavat hallitsijat, kalifit ovat nimenomaan heitä, joita katsotaan, että heillä on niin kuin tämä Muhammedin auktoriteetti, tai ei aivan sama, mutta tällainen korkein uskonnollinen ja poliittinen auktoriteetti. Ja tämä ensimmäinen kalifaatti, Rashidun kalifaatti, sen aikana tapahtuu sitten suuri osa näistä valloituksista sekä islamin uskon kehittymisen kannalta tärkeitä asioita. Mutta nämä valloitukset ovat hyvin nopeita.
Bysantti menettää itäisen Välimeren alueen vuoteen 637 mennessä, ja käytännössä samaan aikaan sitten arabiarmeijat pystyvät lyömään Persian ja vuoteen 638 mennessä vallottamaan Mesopotamian alueen, ja Mesopotamian alueellahan on Tisfun eli länsimaalaisille Ktesifon, siinä nykyisen Bagdadin lähettyvillä oleva Persian valtakunnan pääkaupunki. Ja pian myöskin sitten Bysantti on menettänyt Egyptin, joka oli valtakunnalle äärimmäisen tärkeä paikka, koska sitten Egyptin kautta käytiin sitten Punaisen meren kautta tätä idän kauppaa Sri Lankan ja Intian suunnalla, ja sen lisäksi Egypti oli äärimmäisen viljamana alueena tärkeä ruoantuotantoalue. Eli hyvin lyhyessä ajassa, siis 632 Muhammed kuolee, 646 Lähi-Itä huomattavilta osin Levantin alue, niin Egypti on jo sitten näiden arabivalloittajien vallassa. Noin vuoden 650 tietämissä sitten Korani kirjoitetaan. Koranihan alun alkaen on suullista perimätietoa ja sellaisena muistetaan, mutta tämän kanssa sitten tietysti tulee ymmärrettäviä ongelmia ja ryhdytään miettimään sitä, että miten tästä nyt eteenpäin, ja Korani kanonisoidaan tuossa vaiheessa. Ja samoihin aikoihin vuonna 651 sitten Persian valtakunta on lyöty, Sassanidit ajettu Kiinaan ja arabit ovat valloittaneet Persian. Iranin historiassahan tästä alkaa aikakausi, mistä hyvin tämmöinen poleeminen, mutta suosittu historiankirjoittaja Sarinkub kuvasi tätä aikakautta, että 2 hiljaisuuden vuosisataa. Persian kieli katoaa melkein kokonaan julkisista lähteistä niin pitkäksi aikaa. No, Rasidun kalifaatti sitten kokee loppuunsa 600-luvun puolenvälin jälkeen, ja heitä seuraa sitten Umayyadien kalifaatti, jonka valloitukset sitten hiipuvat tuonne 700-luvun puoleen väliin mennessä. Itse asiassa suurimmalta osin valloitukset on tehty jo 700-luvun alkuun mennessä, mutta hiukan vielä sitten niin pystytään valtakuntaa laajenemaan. Mutta 700-luvun puolen välin tietämillä sitten voidaan todeta, että tämä kalifaatti on laajentunut sen, mitä se nopeasti laajenee. Samalla myöskin tämän islamilaisen valtapiirin sotilaallisen valloituksen aikakausi hetkeksi päättyy. Islam kyllä uskontona leviää sitten laajemmille alueille. Ja myöskin tässä vaiheessa alkaa sitten tulla päätöksensä myöskin tällainen yhtenäisen islamilaisen valtion historia. Kalifaatti nitisee ja natisee jo aikaisemmin, mutta 700-luvulla sitten siirrytään tilanteeseen, jotta pian tällaista yhtenäistä islamilaista valtiota ei enää ole olemassa. Ja tässä vielä sitten nämä valloitukset 3 vaiheessa vuosilukujen kanssa. 632 mennessä Muhammedin aikaan Arabian niemimaa, 661 mennessä sitten Rasidun kalifaatti, eli tämä ensimmäinen kalifaatti, sen tekemät valloitukset verrattain syvälle Pohjois-Afrikkaan, lähes koko nykyinen Iranin alue. Tuossa muuten Kaspianmeren eteläpuolella sitten on näiden vuorten takana Tabaristan alue, eli kutakuinkin nykyiset Iranin Gilanin ja Mazandaranin alueet. Siellä säilyy sitten vanha valta, ja nämä ovat itse asiassa zarathustralaisia alueita vielä verrattain pitkään. Mutta tosiaan Rasidun kalifaatti 661 hajoaa, vallottaa laajoja alueita, ja 700-luvun puolen välin mennessä sitten tämä Umayyadien valloitukset, jotka ulottuvat jo syvälle tuonne Aasian suunnalle, mutta myöskin Umayyadien aikakaudella islamilaiset armeijat saapuvat tänne Eurooppaan, Iberian niemimaalle. Sellainen pieni yksityiskohta on, että tämä meren ylityshän onnistuu itse asiassa sillä tavalla, että muslimisotajoukkoja kutsutaan tuonne Iberian alueelle käymään paikallista sisällissotaa, ja niinhän siinä sitten usein käy, että eivät nämä palkkasoturiarmeijat aina kaikkein lojaaleimpia ole.
Mutta tässä näkyy tämä islamilainen kalifaatti, valtava suurvalta, mutta toisin kuin Rooman valtakunnasta, niin tästä ei tule yhtenäistä pitkäkestoista poliittista entiteettiä. Voisi sanoa, että tämä muistuttaa siinä mielessä hiukan Aleksanteri Suuren valtakuntaa. Tosin Aleksanteri Suuren valtakunta hajoaa heti hänen kuolemansa jälkeen, mutta islamilainen valtakunta puolestaan sitten siinä vaiheessa, kun tämä kalifaatin poliittinen johtoasema menetetään ja aletaan haastamaan, niin yhtenäisen valtion historia sitten päättyykin. Palataanpa siis tähän lähtökohtaan, eli miten oli mahdollista, että Arabien onnistui lyödä kaksi suurvaltaa. Tässä on Arabian niemimaan näkökulmasta aproksimoituna sitten tämä tilanne, että minkälaista valtiosta oikein puhutaan, kun puhutaan Bysantista ja puhutaan sitten Persian valtakunnasta. Nämä kaksi valtiota olivat ensinnäkin valtavia suurvaltoja ja huomioarvoissa on se, että ne olivat hyvin vakiintuneita. Roomalaisethan olivat saapuneet jo ennen ajanlaskun alkua Lähi-idän alueelle ja kun Rooma vuonna 395 sitten jaettiin, niin Itä-Rooman ote ei ollut missään vaiheessa näiltä itäisiltä alueilta kirvonnut. Bysantti oli ehdoton suurvalta. Persian valtakunta puolestaan vuoden 600 tietämillä sekin oli vakiintunut. 220-luvulla parthialaiset oli Iranin vallasta syrjäytetty ja persialaiset olivat taas palanneet valtakunnan johtavaksi ryhmäksi. Sassanidien dynastia oli vakiintunut. Lähes 400 vuotta kestänyt hallintoaika ja toisin kuin Parthia, niin tämä Sassanidien Persia oli pysyvien sotajoukkojen ylläpitämiseen kykenevä, keskitettyyn vallankäyttöön rakentuva suurvalta. Miten tässä tilanteessa oikein arabit pystyivät nämä kaksi valtakuntaa lyömään? Taloustiedon piirissä kuulee toisinaan käsitteen musta joutsen, mutta se sopii usein myöskin historian ilmiöiden kuvaamiseen. Nimittäin mustalla joutsenella tarkoitetaan jotain sellaista, että tapahtuu jotain odottamatonta ja yllättävää. Sellaista, mitä ehkä jopa pidetään aivan mahdottomana, tapahtuu ja sen jälkeen, kun tämä tapahtuma on oikein ollut, niin paluuta aikaisempaan ei ole. Maailma on muuttunut pysyvästi ja voimakkaalla merkittävällä tavalla. Ja kolmas kriteeri on se, että vaikka tapahtuma yllättää aikalaiset, vaikka maailma muuttuu odottamattomalla tavalla, niin jälkikäteen voidaan sitten selittää, että mitä oikein tässä tapahtui. Ja yksi historian merkittävistä mustista joutsenista voi sanoa, että on nimenomaan tämä islamilaisen kalifaatin nousu, kuinka arabimuslimit lyövät kaksi suurvaltaa ja hiukan yli 100 vuodessa rakennetaan uusi suurvalta, joka on muuttanut maailmaa ja muuttaa maailmaa pysyvällä tavalla. Ja tässä voisi oikeastaan sanoa, että nämä kytkeytyvät 4 näkökulman ympärille. Toisaalta ovat ne seikat, jotka tekivät tilanteen sopivaksi, valloitukselle kypsäksi, jotka liittyvät arabeihin, islamiin ja muslimeihin itseensä. Toisaalta sitten Bysanttiin vaikuttaneet tekijät, Persian vaikuttaneet tekijät sekä sitten näihin molempiin yhteisesti vaikuttaneet tekijät. Ja lähdetäänpä sitten purkamaan siis tätä. Mikä oikein selitti sen, että tilanne oli ikään kuin kypsä tällaiselle maanjärjestyksen omaiselle muutokselle maailmanjärjestyksessä? Kun Bysantti ajautuu sotaan arabeja vastaan, niin huomioarvoisa on se, että Bysantti oli poikkeuksellisen kiinni ollut aikaisemmassa vaiheessa läntisissä tapahtumissa. 500-luvullahan Itä-Rooman valtakunta saavuttaa suurimman laajuutensa ja se onnistuu lännessä palauttamaan suuren osan vanhasta Rooman valtakunnasta, joka oli jäänyt vuoden 395 jaossa länteen, niin takaisin yhtenäisen valtakunnan piiriin. Mutta että nämä sodat, joita Bysantti oli käynyt ja alueiden miehitys, nimittäin monilla alueilla ei oltu erityisen innoissaan siitä, että oltiin Konstantinopolin alaisuudessa, niin nämä kuluttivat ja sitoivat suuria määriä voimavaroja.
Toisaalta kun sitten Arabian ja Byzantin konflikti alkoi, niin siinä oli Byzantin näkökulmasta hyvin tämmöinen epäonninen taistelu. Vuonna 636 käytiin Jarmukjoen taistelu, islamin historiassa yksi merkittävimmistä taisteluista. Paikka oli nykyisen Lounais-Syyrian alueella, niin Byzantin armeija lyötiin perin pohjiin. Ja tässä tilanteessa Byzantilla ei ollut nopeaa kykyä rakentaa uudelleen sotilaallista voimaa. Voisi sanoa, että vähän niin kuin munat oli yhdessä korissa, kun se kenttäarmeija oli ilman laajaa reserviä lyöty, niin tämä avasi sitten tien niin Levantin alueen kuin Egyptinkin vallottamiselle. Eli itse asiassa tämä, vaikka Byzantti oli valtava suurvalta ja todella vahva, niin jos vertailukohdaksi otetaan sitten Rooman valtakunta aikaisemmin, niin Roomallahan oli kyky tuottaa suuria määriä uusia joukkoja, Roomalla oli laajat armeijat ja Pax Romana aikaan ja suurvallan kukoistuksen aikaan Rooma oli itse asiassa melko lailla mahdoton vuodattaa kuiviin taistelukentällä, niin Byzantti oli tässä mielessä huomattavastikin heikompi. Kun sen kenttäarmeija lyötiin 636, niin ei ollut mitään, millä Byzantti olisi pystynyt nopeasti reagoimaan tähän tilanteeseen, ja portit olivat auki kriittisten alueiden valloittamiselle. Myöskin tämä resurssien osalta eivät Byzantin pussit mitään pohjattomia olleet. Hagia Sophia, upea ja mahtava kirkko, niin sitä oltiin kunnostettu vuosina 557-563 ja siihen käytettiin aivan valtavasti rahaa. Ja itse asiassa 500-luvulla pelkästään tämä Hagia Sophian kunnostustyöt söi niin paljon taloudellisia resursseja, että 600-luvulla tämmöiset huonommat vuodet, niin koko vuoden valtakunnan tuotto ei riittänyt tähän. Ja tämä 500-luku sen lisäksi, että Byzantti oli sodissa kiinni lännen suunnalla ja itse asiassa soti myöskin muualla, niin nämä köyhdyttivät valtakuntaa hyvin nopealla tahdilla. On arvioitu, että 527 Byzantti olisi ollut maailman rikkain valtio, siis rikkaampi kuin vaikkapa Kiina tuohon aikaan, mutta alle 40 vuotta myöhemmin Justianus ensimmäinen kun kuoli, niin valtion kirstu oli tyhjä. Justianustahan muistetaan siitä, että hän monella tavalla niin kuin nosti tämän Byzantin valtakunnan uuteen kukoistukseen ja valtakunta laajeni ja rakennustöitä tehtiin ja niin edelleen tänäkin päivänä nähtävissä nämä, mutta unohtuu se, että nämä tulivat kestämättömän rahankäytön ja resurssien käytön hinnalla. Kassa oli kuiva, rahat loppu, armeija venytetty äärimmilleen siinä vaiheessa, kun Justinianus kuoli. Ja tämä sitten vaikutti tulevien vuosikymmenienkin ajan, koska tässä oikeastaan muutaman kymmenen vuoden aikana sotimalla ja rakentamalla ja itse asiassa myöskin rahoja käyttämällä, rajat hiljaiseksi lahjomalla, niin tällä tavalla niin kun syötiin se ylijäämä, mitä oltiin todella pitkänä aikana kerätty. Ja tämä heikensi sitten tulevien ponnistusten osalta pohjaa. Myöskin olennaista oli se, että tuossa vaiheessahan Byzantista oli tulossa nimenomaan ortodoksinen valtakunta, mutta ortodoksinen kristillisyys ei ollut Lähi-idässä mikään valtauskonto, eikä se ollut edes kristikunnan pääuskonto, mitä tulee nykyisen Turkin ulkopuolisiin alueisiin. Ja tämä oli osaltansa ongelma siinä vaiheessa, kun arabivalloittajat saapuivat, niin hehän toivat mukanaan tuolle aikakaudelle aika pitkälle menevän uskonnollisen suvaitsevaisuuden, eli käytännössä nämä vääräuskoiset saivat pitää uskontonsa, kunhan tunnustivat islamin ylivallan ja suostuvat maksamaan sitten ylimääräistä veroa. Tosin myöskin ei-muslimit oli vapautettu asepalveluksesta, kun taas sitten Byzantin valtakunnan alaisuudessa vainottiin näitä eri tavalla uskovia, ei pelkästään ei-kristittyjä, vaan myöskin tällaisia kristittyjä, joita pidettiin kerettiläisinä. Byzantti pyrki
ortodoksista kristinuskoa levittämään alueellensa, mikä näyttäytyy sitten laajoilla alueilla Lähi-idässä tällaisena uskonnollisena sortona ja suvaitsemattomuutena, jonka sitten tilalle arabit toivat uuden uskonnon, joka toki oli eri, mutta joka salli nämä kristinuskon monet suuntaukset, niiden harjoittamisen verrattain vapaasti, kunhan sitten tämä islamin asema tunnustettiin. Tämä on sellainen huomioarvoisa seikka, eli laajat alueet eivät olleet Konstantinopolin näkökulmasta millään tavalla erityisen lojaaleja, ja uusi valta näyttäytyy laajoilla alueilla myöskin vähemmän sortavana. Pitää myöskin muistaa se, että kun puhutaan näistä Egyptin alueesta ja Levantin alueesta, niin tämä ortodoksinen Bysantti oli kreikankielinen imperiumi, niin ei siinä taaskaan mikään oma kieli vaihtunut, vaan ylimmän hallitsevan luokan kieli vaihtui, mutta kansan näkökulmasta tilanne jatkui monelta osin samana tai jopa parempana. Toisaalta sitten tämä Bysantti, kun katsotaan kokonaisuutena sitten tilannetta, niin sen lisäksi, että Bysantti soti ja käytti voimavaroja valloituksiin suuresti, niin tämä koko 500-luku tuonne puolivälin tietämille oli myöskin laajojen kapinoiden vuosisata. Tuossa on lueteltuna nämä merkittävimmät kapinat. Toisaalta sitten nämä levottomuudet jatkuvat 600-luvun puolelle ja myöskin nähtiin vallankaappauksia ja kapinointia laajalti. Eli Byzantin voimavaroja myöskin sitoivat nämä sisäiset ongelmat ja kapinat, ja itse asiassa kun ajatellaan tämmöisen uuden vallan vakiintumisen näkökulmasta, niin nämä kapinathan kertovat, jos tuosta nyt laskee 1, 2, 3, 4, puolen tusinaa merkittävää kapinaa ja hyvin laajoilla alueilla, niin tämähän kertoo siitä, että Byzantin ote näistä alueista on heikko tai ainakin se haastetaan voimakkaasti. Eli kun arabit hyökkäsivät Byzanttia vastaan, niin se hyökkäsi kyllä suurvaltaa vastaan, mutta valtakunta, joka oli kuluttanut valtavasti voimavaroja sotimiseen, kapinoiden tukahduttamiseen, rakentamiseen ja muuhun, vastassa oli valtakunta, joka laajoilla alueilla ei nauttinut suurta tukea ja luottamusta. Ja tässä tilanteessa sitten tämä islamilainen valta, sen oli helpompi juurtua, koska tavallisen kansan näkökulmasta se näyttäytyi vähemmän sortavana kuin tämä Konstantinopolin valta, ja suurimmalta osin se myöskin tarkoitti pienempiä veroja, ja muistettava on, että islamilaisessa kontekstissahan nämä ei-muslimeille määrätty vero, mikä piti maksaa, niin se toisaalta vapautti sitten väestön myöskin asepalveluksesta, ja raskaat verot ja pakkopalvelus Byzantin armeijassa olivat molemmat olleet hyvin epäsuosittuja. Vilkaistaanpa sitten itään. Persian valtakunnan osalta Sassanidien keskitetty valtiovalta, sen yksi vahvuus ja valtakunnan perustana kertava heikkous lopulta oli kyky mobilisoida valtakunnan voimavaroja verotuksella ja väenotoilla. Ja nämä aiheuttivat tyytymättömyyttä hyvin pitkälle samankaltaisista syistä kuin mitä tuolla lännempänä. Pitää muistaa, että Persian valtakunta oli suurvalta, mutta väestön enemmistö oli muita kuin persialaisia. Nämä jatkuvat sodat, jotka myöskin söivät resursseja ja voimavaroja, niin Persian näkökulmasta myöskin olennainen seikka oli se, että nämä katkoivat kauppayhteyksiä. Silkkitiethän olivat avautuneet jo antiikin aikaan hellenistisellä aikakaudella, ja Parthia sitten Sassanidien Persia oli yksi näistä silkkitien tärkeistä solmukohdista, siis Kiinan ja Itä-Aasian ylipäätään ja lännen välissä, ja nämä kauppareittien kautta kulkeva kaupankäynnin heikentyminen, kaupankäynnin määrän jopa romahdus kukoistusaikaan nähden, niin nämä heikensivät sitten Sassanidien valtakunnan taloudellista perustaa. Ja kun sitten näihin supistuviin verotuloihin reagoitiin kiristämällä verotusta niiltä, jotka sitä maksoivat, niin tilanne kävi väestön enemmistölle koko ajan yhä ikävämmäksi. Ja niin myöskin persialaisilla alueilla tämä islamilainen valta tarkoitti sitä, että
verotus pääosin keveni ja päästiin eroon sitten monelta osin tästä vihatusta asepalveluksesta. Toisaalta sitten tämä Byzantin ja Persian konflikti oli saanut tällaisia uskonnollisia vivahteita 300- ja 400-luvulla ajanlaskualun jälkeen, ja Persiassa johtavaksi uskonnoksi ja sitten valtiouskonnoksi nousi zarathustralaisuus, vanha monoteistinen uskonto, ja kun siitä tuli valtion uskonto, niin sitä ryhdyttiin myöskin propagoimaan. Zarathustralaisuutta ei sillä systemaattisesti levitetty saman tapaan kuin kristinuskoa, vaan oikeastaan tämä muiden uskontojen ja zarathustralaisuuden valtiovallan ja uskonnon suhde hyvin pitkälle perustui siihen, että mitkä olivat kulloinkin hallitsijan mieltymykset, mutta yleisesti mentiin kuitenkin siihen suuntaan, että tämä valtion uskontoa pyrittiin vahvistamaan ja levittämään, ja zarathustralaisuudesta tuli tällainen ahdasmielinen uskonto ja osa valtiovallan toimintaa tavalla, jolla se miellettiin sitten osaksi tätä valtion sortokoneistoa. Ja taas voidaan katsoa siihen Persian ja Byzantin väliselle alueelle, niin toiselta suunnalta katsoen siellä olivat nämä ortodoksiset kristityt, jotka näkivät, että kristinusko on ainoa oikea ja nimenomaan se ortodoksisessa muodossa. Idässä sitten zarathustralaiset persialaiset, jotka toivat omaa uskontoansa. Arabivalloitus tässä tilanteessa tosiaan sitten toi todellisuudessa sen uskonnonvapauden ja poisti sitten tämän idän ja lännen väännön ja sotimisen sieltä. Ja tällä oli iso merkitys siihen, että okei, kyllähän niitä valloituksia voidaan tehdä, mutta kuinka valloitukset voidaan vakiinnuttaa, niin se edellyttää sitä, että on edellytykset tällä uudella vallalla juurtua. Ja Lähi-idän laajojen alueiden näkökulmasta tosiaan kyse oli siitä, että uusi valloittaja korvasi 2 vanhaa vierasta isäntää ja poisti yhtälöstä sitten tämän jatkuvan sodankäynnin, joka oli toisaalta sodan suorien tuhojen osalta haitallista, mutta myöskin tarkoitti pakkoväenottoja ja raskaita verotuksia. Persian valtakunnan osalta myöskin vielä Byzanttia pahempi tilanne oli tämä vallanvaihtojen epävakautuminen, eli Sassanidien Persian loppusuoralla nähtiin sisällissotia, paikallisia tällaisia valtakeskittymiä maata omistavasta yläluokasta nousi, sotilaiden asema suhteessa keskusvaltaa vahvistui ja monet hallitsijat olivat hyvin lyhytaikaisia. Eli Persia, vaikka se rajoilta oli suurvalta, niin sisäisesti se heikkeni ennen tätä arabivalloitusta ja oli aiempaa huterammalla pohjalla. Ja aivan kuten Byzantissakin, niin tuo 500-luku ja 600-luku, silloin tapahtui laajoja kapinoita ja sisällissotia. Byzantissahan tämmöistä laajaa sisällissotia aikakautta ei ollut, siellä nimenomaan kyse oli merkittävistä kapinoista, joita leimahteli siellä ja täällä. Persia oli kapinoiden näkökulmasta vakaampi, tosin siellä oli näitä paikallishallitsijoita, jotka haastoivat keskusvallan, mutta Persiassa taas sitten nähtiin 2 tällaista sisällissotien vaihetta, jotka heikensivät valtakuntaa. Ne olivat lyhyitä, 589, 591 ja 628, 632, mutta ne heikensivät valtakuntaa merkittävästi ja olivat verrattain verisiä. Niihin väliin myöskin sitten sattuu tosiaan noin 10 vuotta kestänyt kapinoiden vaihe. Eli nämä 2 suurvaltaa olivat kärsineet sodista ja haaskanneet resursseja ja molemmista oli tullut hyvin epäsuosittuja, koska väestön valtava enemmistö oli jotain muuta kuin näiden valtakuntien hallitsevaa luokkaa. Lähi-idän väestö oli siis lähinnä muita kuin kreikkaa puhuvia ortodoksikristittyjä tai zarathustralaisia persialaisia. Sitten oli koko joukko tällaisia yhteisiä ongelmia ja haasteita. Tosiaan tämä Levantin ja Mesopotamian alueen väestö, että sillä ei niin vahvaa kytköstä ollut, keskusvalta oli yksi, mutta arabien ohella valtakuntia uhattiin muualtakin. Pohjoisen suunnalta nämä tällaiset vihamieliset paimentolaiset, nämä olivat sekä Byzantin että Persian
kannalta keskeinen uhka. Molemmilla oli levottomat ulkorajat, ja vaikka valtakunnat sitten keskenänsä välillä saivatkin sovittua, niin tämä arabirintama, niin se oli sellainen, mitä ei niin kuin odotettu. Eli Persia ja Bysantti olivat keskenään sotineet lukuisat kerrat ja pystyneet myöskin rauhansopimuksilla nämä sodat päättämään. Molemmilla oli ulkorajoilla vakavia ongelmia, vihollisia, jotka saattoivat työntyä hyvinkin syvälle, mutta tätä Arabian suuntaa, sitä ei niin kuin ymmärretty. Molemmat valtakunnat suhtautuvat yleen katsoen tähän Arabien muodostamaan uhkaan, ja tämä jatkui siitä huolimatta, että 600-luvulla käytiin taisteluita, missä molemmat kärsivät jo raskaita tappioita. Tämäkään ei herättänyt Bysanttia tai Persiaa. Ja taustalla oli varmastikin se, että tällaista ei ollut koskaan aikaisemmin tapahtunut. Arabian niemimaan hajanaiset heimot eivät koskaan olleet muodostaneet mitään yhteistä valtakuntaa, mitään tämmöisiä paikallisia heimokonfederaatioita, suurempia muodostelmia ei ollut. Arabian niemimaalla toki oli vanhaa kaupunkikulttuuria siellä nykyisen Jemenin alueella, ennen kaikkea aluetta roomalaiset kutsui nimellä Arabia Felix, onnellinen Arabia, joka oli kaupungistunutta. Arabian niemimaan paras maataloustuotantoalue ja kävi kauppaa laajalti. Oli hyvin vaurasta aluetta, mutta että, niin kun kokonaisuutta kun katsotaan, niin ei ollut mitään tämmöistä arabialaista suurvaltaa koskaan ollut, ei mitään tällaista yhtenäistä poliittista entiteettiä, niin sieltä Persiasta ja Bysantista katsoen niin kun arabiheimot saattoi toki riesa olla, iät ja ajat tilanne oli ollut se, että kyllähän siellä saattoi tämmöisiä vaihtelevan kokoisia heimoliittoja syntyä, ja sitten sieltä tehdään ryöstöretkiä Bysantin Pyhälle maalle, Syyrian alueelle tai sitten persialaiseen Mesopotamiaan. Mutta ne ei ollut sinänsä mitään uutta, eikä ne uhanneet missään vaiheessa olleet uhanneet Bysantin tai Persian valta-asemaa. Eli oli syntynyt tämmöinen uusi voimakeskittymä, jota ei ymmärretty, että näin on tapahtunut, ja aivan uudenlainen tilanne sotilaallisesti ja poliittisesti, jota Persia ja Bysantti eivät osaltaan sen takia, että molempien huomio oli toisaalla, niin eivät ymmärtäneet ja tajunneet. Eivätkä hälytyskellot soineet, vaikka molemmat olivat käyneet ensimmäiset taistelunsa, ja Bysantti oli Jarmukjoen taistelussa kärsinyt raskaan tappion. Itse asiassa siitä ei heti edes ymmärretty, että mitenkä kriittinen se tilanne oli ennen kuin oli jo liian myöhäistä. Persialaiset puolestaan, heidän ensimmäinen suuri armeijansa, mikä arabit kohtas, lyöttiin Eufratjoen länsipuolella. Siinä valtakunnan poliittisesta ja sotilaallisesta eliitistä merkittävä osa tuhottiin, mutta tämäkään ei vielä niin kuin saanut aikaan sitä, että Persia olisi ryhtynyt mobilisoimaan kaikkia voimiaan. Eli Bysantin ja Persian ylimielisyys ja kyvyttömyys tajuta, että nyt oli jotain todella uutta tapahtunut, olivat osaltaan mahdollistamassa sen, että arabimuslimit pystyivät hyödyntämään näitä ensimmäisiä voittojaan tehokkaalla tavalla. Toisaalta sitten kulkutaudit levisivät tuossa myöhäisantiikin aikana varhaiskeskiajalla ja nähtiin maailmanhistorian ensimmäinen ruttopandemia noin vuosina 541-767, ja tähän liittyi sitten sellaisia paikallisia purskahduksia, ja nämä iskivät voimakkaasti Persiaan ja Bysanttiin. Ja huomioarvoissa on se, että nämä tällaiset vakavat pandemiat eivät toki aina, mutta hyvin tyypillisesti ne ovat sellaisia, että ne aika epäsymmetrisesti vaikuttaa eri alueisiin. Ja tämä ensimmäinen ruttopandemia vaikuttaa iskenneen voimakkaammin nimenomaan kaupunkeihin, ja sitten juurikin Sassanidien ja Bysantin vahvuuden kannalta tärkeään seikkaan, eli näihin pysyviin sotavoimien joukko-osastoihin. No miksi näin? No siksi, että taudit levisivät kauppareittejä myöten, kaupungit olivat kytköksissä, sotilaita oltiin sijoitettu tietysti tärkeille strategisille alueille, ja puutteellisen hygienian näkökulmasta tiiviisti asutetussa väestössä sairaudet levisivät sitten tehokkaammin, kun paimentolaisia tyypillisesti sitten tällaiset pandemiat, ne vaikuttivat paljon vähemmän, tai jopa monin paikoin sitten paimentolaisheimot saattoivat jopa selvitä lähes ilman vahinkoja, niin tuli tällainen ulkopuolinen isku, joka heikensi voimakkaasti nimenomaan näitä vakiintuneita suurvaltoja, mutta ei niin ankarasti koetellut sitten
Arabian niemimaan näitä heimoja, vaikkakin meillä on näyttöä siitä, että sillä juurikin tämä Arabia Felixin alueella rutto olisi levinnyt. Mutta tosiaan tämä oli sitten sellainen. Puhutaan kaksinumeroisesta määrästä prosenttia väestöstä, jonka Byzantti menettää. Ehkä 20%, kenties jopa 30% väestöstä kuolee näiden epidemioiden sarjassa. Ja Persian kärsimät tuhot ovat todennäköisesti aika lailla samaa luokkaa. Eli tällainen ulkopuolinen isku tulee, mikä heikentää entisestään suhteessa näitä Arabien vastustajia. Ja kolmantena kokonaisuutena voidaan sitten sanoa yhteistä asioista, että jos me tätä Persia ja Byzantin dynamiikkaa katsotaan, niin ennen vuotta 632, kun profeetta Muhammed kuolee, niin tässä on sellainen pitkä ajanjakso, jossa voisi sanoa, että käydään tämmöinen kilpaturpaanvetojen sarja, jossa on joukko suuria sotia. Voin sanoa, että oikeastaan tämmöinen niin kuin Lähi-idän maailmansota kahden suurvallan välillä pohjustaa tätä. Ja juuri ennen tätä arabivalloituksen ensimmäistä vaihetta Arabian niemimaan ulkopuolella, niin käydään tämmöinen suursota vuosina 600-628, jossa nämä suurvallat niin kuin iskee toisiaan vastaan täydellä voimalla, ja 622 persialaiset pystyy vallottamaan tai pitämään vielä hallussaan laajoja osia Levantin alueesta ja Egyptin. Konstantinopolia piiritetään 626. Taistelut raivoa, eli nämä syö niitä valtakuntien resursseja, mutta vieraanottaa väestöä entisestään siitä, kun sotavoima vyöryy paikasta toiseen. Eli 632 Muhammedin kuoleman jälkeen, kun muslimit sitten iskevät, ja 636 Jarmukjoen taistelussa Byzantti kärsii tämän raskaan tappion, niin yksi syy siihen, että miksi Byzantti ei pysty tuosta niin kuin nousemaan ja kokoamaan uutta armeijaa, on se, että taustalla on tämmöinen, niin kuin voisi sanoa, että Lähi-idän maailmansota kahden suurvallan välillä, jossa tilanne sitten on status quo ante bellum, kun rauha sovitaan, eli palataan niille vanhoille rajoille. Eli nämä kaksi suurvaltaa kärsivät vakavista ongelmista, ovat sotineet ja kuluttaneet resursseja itse kukin missä ovatkaan, mutta myöskin arabivalloitusta edeltää tämmöinen aika, jolloin nämä valtakunnat on sotineet keskenään voimakkaasti, ja juuri ennen tätä arabivalloituksen ensimmäistä vaihetta käydään yli 20 vuotta jatkunut tämmöinen raskas sota, jossa molemmat valtakunnat ponnistaa voimansa äärimmilleen. Eli voisi sanoa, että muslimi-arabeille tulee aivan ainutlaatuinen tilaisuus iskeä, kun vihollinen on tällä tavalla heikentynyt. Ja tämä Byzantti, miten se menettää Levantin alueen ja Egyptin käytännössä yhden taistelun jälkeen, niin tämä Jarmukjoen taistelu, niin siinä menee se Byzantin kenttäarmeija, ja miksi Byzantti ei kykene siitä sitten vaan koko uutta joukkoa on se, että hetkeä aikaisemmin on päättynyt sota, mikä on kestänyt 4. vuosisadan, valtion kassa on kuiva, inhimilliset resurssit käytettynä hyvin pitkälle, niin tämä on se pohja. Ja vastaavasti Persian tilanne melko lailla sama. Näinpä siinä sitten käy, että Byzantti ja Persia lyödään, Konstantinopoliakin vastaan arabit hyökkäävät, kaupunki verrattain lyhyen ajan sisällä 3 kertaa sitä piiritetään. 2 näistä piirityksistä on vieläpä kohtuullisen pitkiä. Byzantti näistä selviää ja alkaa sitten tehdä valloituksia ja hankkia takaisin menetettyjä alueita. Sassanidien hallitsija sukupuolestaan pakenee itään, saavat turvapaikan Kiinan keisarin hovissa. Keski-Aasiassa on käynnissä sitten toinen ekspansio, kun Kiina Tang-dynastian aikakaudella sitten levittäytyy syvemmälle Keski-Aasian suunnalle. 751 käydään Talasin taistelu, joka tosin välttämättä ei ole mikään todellinen historian tapahtuma, vaan ehkäpä kuvaa sitä konfliktia kalifaatin ja kiinalaisten välillä laveammin, mutta oli miten oli, niin kiinalaisten ekspansio sitten Keski-Aasiaan päättyy. Islamilaiset sotilaalliset valloitukset myöskin hidastuvat, mutta islamiuskon leviäminen jatkuu. Muistamme sen, että mikä on aika harvan tietämä, niin tuossa 700-luvullahan laajat alueet siellä Iranin itäpuolella, niin buddhalaisuus ja kristinuskon itäiset muodot on niitä valtauskontoja
Afganistan on ennen islamin saapumista buddhalaisuuden tämmöinen merkittävä paikka. Sieltä käsin itse asiassa Keski-Aasian nimenomaan buddhalaisuus leviääkin, ja kristinuskolla on vanhat juuret, syvään kasvaneet juuret siellä idän suunnalla, kauppiaiden mukana ennen kaikkea levinnyt uskonto. Ja no, tämä Kiinaan vastahyökkäystä ei koskaan tule, ja parin sukupolven ajan idässä sitten Sassanideja palvelee Kiinan armeijassa ja Kiinan hovissa, mutta pian sitten nämä persialaiset sulautuvat ja katoavat siellä idässä. Ja siirrytään sitten uudenlaiseen aikakauteen. Näin syntyy sitten islamilainen kalifaatti, jonka pohjalle rakentuu islamilainen kulttuuripiiri, Välimeri, joka oli ollut yhdistävä meri antiikin korkeakulttuureille, on toki sellainen kaupankäynnin näkökulmasta, mutta nyt siitä tulee hyvin konkreettisesti kahden maan välissä oleva meri, jonka pohjoispuolella on kristitty Eurooppa ja eteläpuolella sitten islamilainen kalifaatin alue. Tosin muistamme sen, että monilla alueilla muslimeista tulee enemmistö vasta pitkän ajan jälkeen. Iranin suunnalla esimerkiksi ilmeisesti vasta 800-luvun jälkipuoliskolla tai kenties vasta 900-luvulla. Sassanidien Persian tarina päättyy, mutta Bysanttia arabit eivät saa valloitettua, ja kun katsotaan sitten keskiaikaa, niin Bysanttihan on merkittävä suurvalta vielä toisen vuosituhannen alkaessa. Tässä kartalla näkyy tilanne vuonna 1018. Mutta pian tämän jälkeen Byzantin aika alkaa tulla täyteen ja tilanne muuttuu 1000-luvun ensimmäisen vuosisadan loppua kohden yhä tukalammaksi, ja näihin tapahtumiin liittyvät sitten ristiretket, jotka ovat toinen tarina. Idässä puolestaan Persian valtakunnalla tapahtuu myöskin merkittäviä muutoksia. Tämä niin sanottu 2 pimeyden vuosisataa, se kestää sinne 800-luvun alkuun saakka. Tässä kartalla näkyy Samanidien valtakunta, jota ryhdytään rakentamaan vuonna 819, ja se pysyy olemassa sitten vuoteen 999 saakka. Mitä nämä Samanidit ovat, niin nämä ovat persialaista yläluokkaa, maata omistavasta luokasta käytännössä siis, mikä vastasi lännessä ritaareita, nouseva persialainen dynastia, joka on sekä persiankielinen, mutta islamilainen. Tässä vaiheessa siis on sitten Iranin historiassa siirrytty uuteen aikakauteen, kun islamista on tullut sitten tämä johtava uskonto. Ja tämä 800-luku, silloin tämä nousee persian kieli taas takaisin, mutta se on muuttunut keskipersiaksi siitä muinaispersiasta. Ennen kaikkea kirjoitusjärjestelmä, kuten tässäkin näkyy, on vaihtunut arabialaisen kirjoitusjärjestelmään ja kielessä on arabian vaikutteita. Mutta tämä on myöskin aikakausi, jolloin persialainen kulttuuri nousee uuteen kukoistukseen. Ibn Sina, eli länsimaalaisille Avicenna, on yksi näistä persialaisista tieteenharjoittajista, joka Samanidien aikakaudella toimii. Ferdowsi kirjoittaa kuninkaiden kirjan Shahnamehen, mikä on tämä persialaisten kansallisepos, jonka pääpainopiste on esi-islamilaisessa historiassa, Rudaki ja koko joukko muita. Tämä Samanidien dynastia on varhaisin näistä persialaisista islamilaisista dynastioista ja aloittaa tällaisen, voisi sanoa, että persialaisen renessanssien sarjassa tämän ensimmäisen vaiheen ja monella tavalla myöskin huipentaa sitten tätä islamilaista kultakautta, johon liittyy tieteiden, taiteiden ja teknologian kehittymistä. Persia palaa maailmankartalla ja näitä persialaisia dynastioitahan tuossa 800-900-luvulla sitten Iranin suunnalla ja siinä lähettyvillä on itse asiassa muitakin, mutta on siirrytty sitten tältäkin osin uuteen aikakauteen. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakahan sitten kanava seurantaan, ja jos jotain tällaisia aiheita on, mitä halutaan käsiteltäväksi, niin ehdotuksia vaan kommentteihin.